Raakaa tehoa, kovaa vääntöä ja katuuskottavaa imagoa. Siinä on paketti, mitä Yamaha V-Max on tarjonnut yli 25 vuoden ajan, eikä loppua ole näkyvissä. Vuonna 2009 markkinoille tullut 1679-kuutioisella V4-moottorilla varustettu malli on täysin uusi pyörä, mutta heti tunnistaa, että kyseessä on V-Max. Rataa, jossa V-Max ei ole parhaimmillaan, mutta 310-kiloiseksi pyöräksi se selviytyy mutkayhdistelmistä kohtalaisesti. Normaali mutkatieajo sen sijaan taittuu hyvin ja kahvaa kääntäessä pyörä paljastaa todellisen luonteensa. 200 hevosvoimainen moottori vastaa terävästi kaasuun ja lähettää pyörän huimaan kiihtyvyyteen suuremmallakin vaihteella. Yli 4000 kierroksen alueella menoa riittää vaativammallekin harrastajalle. Moottoritiellä V-Max on luottamusta herättävä. Pystystä ajoasennosta huolimatta viima ei ole ongelma ja mukava satula antaa tukea alaselälle reilummissakin kiihdytyksissä. Hyvän ajoasennon ansiosta takapuoli kestää pidempääkin ajoa ja matka taittuu miellyttävästi. Tankin korkki on sijoitettu penkin alle. Penkki aukeaa pyörän vasemmalta puolelta takakatteen reunan alle piilotettua kahvaa vetämällä. Kulutukseltaan V-Max ei normaalia, jossa juuri eroa muista suurikokoisista moottoripyöristä, mutta kahvaa kääntelemällä tankkaustarve kasvaa selvästi. Hitaamassa kaupunkiajossa pyörän painon tuntee käsissä. Tangosta saa pitää reilusti kiinni ja varsinkin sisämutkan puoleisella kädellä on töitä oikean ajolinjan säilyttämiseksi. Reilummassa vauhdissa ajo on mukavaa eikä vaadi ylimääräistä voimankäyttöä.